Ja sitten olisi haastattelussa Skillstersit, eli Okke ja Riku, eli Infecto. Morjens. Morjens. Hauskat miehet. Moro. Kaiken miten monen niin? Asian lisäksi, mitä te teette, niin te tuotatte levyjä, eli Seremonia, Mestari ja Kontrasti. Mitäs tuottajan roolissa, kun funtsaatte tällä hetkellä noita Suomi Hip-Hop-levyjä, niin näkyykö se, että levyjä tehdään nopeasti, pistetään nopeasti ulos, vai onko laatu korkealla? No, asia on ihan sama kuin missä tahansa muussa musalajissa. Että kyllähän siellä kiireaikataulut näkyy. Mutta toki kyllähän niinkun... Laatu on kyllä ihan hyvä mun mielestäni, että vaikka... Laatu on hyvä. Kyllä. Hyvä on se sana, jolla... Nimenomaan, millä voi kuvailla tätä laatua. Kyllä. Ja kyllähän siinä näkyy kans se siis tämmönen tietokonevallankumous, että siis joka hemmon makuuhuoneessa voi olla ihan täysverinen toimiva studio tätä nykyään. Että se näkyy kyllä niin hyvässä kuin pahassa myöskin, että tommoset lahjakkaat, nuoret, köyhät ihmiset pääsee tekemään ihan oikein kuuloisia levyjä. Mutta toisaalta siinä myös näkyy se, että tietokoneiden käyttö on erittäin helppoa ja se näkyy semmonen, se helppous näkyy sitten vähän semmosena laiskuutenakin. Joo. Tuon muiden levyjen tuottamisen lisäksi niin teette omaa musiikkia Skillsters-nimellä ja sitten on Pyssy-levyyhtiö. Mikä siellä on meininki, millaista musaa se on? Ei ihan perus hip-hop. Ei, no Pyssy on vähän jakautunut sillä lailla. On tullut tää kanssa Suomi Hip-Hop Pyssyllekin nyt niin kuin tämmöiseksi uudeksi artikkeliksi. Että enimmäkseen kuitenkin meillä on tää meidän omien biisien julkaiseminen tuolla ulkomailla, mutta sitten tosiaan tätä Kontrastia tässä nyt ohessa sitten myös tehdään. Joo. Kesä menee pari eri artistia niin kuin heittämässä taustavoimia niin tuolla keikoilla, festareilla. Joo, tämä on kyllä hirveätä teollisuutta. Tämä rappiteollisuus on aivan kauheata teollisuutta. Rahaa tulee, taskut täynnä. Voin kertoa. No te olette Suomen parhaimpia levysoitin äijiä. Niin ollaan. Turntable-listejä. Voitte pistää pienet niksipirkat, eli kotona nähdään, mitä homma sujuu. Siis jokaisella oikealla DJ:llähän on siis oma semmoinen trademark. Tavaramerkki Scratchia. Joo. Riku voi esittää, että Rikuhan se on tämmönen niin sanottu spider hand. Joo, käytetään vähän hihoja, että täällä ei ole mitään ässää. Sä oot myöskin scratchannut jossain vaiheessa jalalla, niin mä oon. Joo, mutta se on esimerkiksi verta salaista ja myös vaarallista. Niin, tää on vähän tämmöinen taikari homma, että näitä ei viitti kaikkia kuitenkaan paljastaa. Niin aika. Mutta elikkä näin. Spider hand on siis tämä trikki. Laitetaan levysoitin näin pyörimään ja tehdään näin. Spider hand. Mahtavaa. Mitä sä ootte sitten? No, mulla on tämmönen trikki, joka on erikoinen trikki. Siihen ei tarvita levyä lainkaan. Tää ainoastaan tää levari kelpaa. Ja oikeastaan tähän se ei tarvita edes mikseriäkään. Ja tää on tämmönen after hours trikki. Sitten siinä vaiheessa, kun kyllästyy scratchaamiseen ja on treenannut ihan hulluna koko päivän, niin voi laittaa jonkun tämmösen maskotin. Mulla on tämmönen aina mukana. Tähän. Ja kun on todella niin kun ottaa päähän ja potuttaa, niin voi sanoa, että juokse! Ja sitten painaa starttia, se juoksee näin. Ja sitten kun ottaa vielä enemmän päähän, niin sanoo, että lujempaa! Ja laittaa tuon pyöriin lujempaa. Skillsterin uskottavuus meni siinä. Asiasta seuraavaksi olisi vuorossa Pale Facien livenä, mutta sitä ennen Olli tulee kertoa meille vähän tuloksia.